Tervetuloa ottelua edeltävään mediatilaisuuteen. Torstaina huomenna 19.45 Olympia Ljubljana saapuu tänne. Meillä on päävalmentaja Toni Korkeakunnas ja edellisen ottelun voittomaalintekijä Liam Möller paikalla. Tehdään niin, että aloitetaan Liamista ja otetaan myös kysymykset Liamille sen jälkeen, niin saadaan treeniraikas mies lounaalle tästä sitten sen päälle. Liam, hieno matsi pari viikkoa sitten. Millaisia odotuksia huomisiltaan? No, aika samanlaiset kuin viimeksi, että haetaan 3 pistettä ja kiva jatkaa, kun voitettiin viimeinen peli. Et sama malli ja haetaan 3 pistettä ja jatkopaikka. Hyvä. Medialla varmaankin Liamille kysymyksiä mielessä. Panu, ole hyvä. Minkälaisia pelejä näin henkilökohtaisella tasolla on nämä liigavaiheen pelit? No, totta kai isot pelit ja kiva pelaa aina isot pelit. Et ainakin itselle toi alkukauden jälkeen niin tosi kiva pelaa näitä pelejä. Ja näitähän on odotettu koko kauden aikana, varsinkin nyt kun veikkausliigakausi ohi, niin näihin niin kuin 100% latautuminen ja isoja pelejä, kivoja pelejä aina. Fiiliksiä siitä, että olet saanut peliaikaa myös aika hyvin? No, totta kai kiva pelaa. Et ei. Sitten takia mä oon täällä pelaamassa foodista, että pääsee pelaamaan matseja. Ja se on se tärkeä ja kiva asia täällä. Miltä toi kansainvälinen taso on nyt tuntunut? No, mitä tässä pari muuton peli pelannut, niin en mä tiedä. Samanlainen kuin mikä muukin peli, ehkä vähän kovempi taso ja ehkä vähän suoraviivaisempia vastustajia ollut. Et ei ehkä viisi paljon kuin veikkausliigassa, ne yrittää murtautua suoraan malle suurin osa vastustajista. Ja ei ole niin paljon digitakaa, ehkä toi Lugano pelasi enemmän pallonkaan, mutta muut vastustajat on ollut aika suoraviivaisia ja yrittää tehdä maalia, ja sitten ei pidä hirveästi turhaa palloa. Kun saatte omaa suorittamista noissa peleissä, niin missä asioissa niin sanotusti riittää vielä tekemistä? No, ehkä maalipaikka luominen enemmän paikoille ja ehkä vähän enemmän laatua niissä paikoissa, mitä on isommat jutut. Tärkeä. Voisi voittaa nimenomaan se jatkopaikan kannalta. No, totta kai tärkeä ja tavoite koko jengille, että päästäisiin jatkoon ja olisi totta kai makeat päästä jatkoon ja päästä pelaamaan sitten ensi vuoden puolella. Perjantaina julkistetaan 2-1 joukkoon tässä ihan mielenkiintoista pari päivää tulossa sinulle. Joo, katsotaan sitä päin ja huomessa matsia päin. Kiitos. Muilla kysymyksiä Liamille? Kiitämme näistä erinomaisista kysymyksistä ja vastauksista ja päästetään Liam sut lounaspuihin. Kiitos. Kiitos. I'm outside. Liam ehti vastata useampaan kysymykseen, niin toki sä voit sitten käyttää saman ajan kertomalla omia ajatuksia tässä spontaanisti alkuun. No joo, tietysti niin kuin mitä Liam sanoi, niin se on se, että voitto alla ja on niin kuin silleen realistinen mahdollisuus mennä jatkoon tästä, mitä ollaan koko ajan uumoiltu, kun saatiin arvontatulos. Että toki ehkä vastustaja on pykälää kovempi taas kuin viimeksi, mutta et tuntuu, että mekin ollaan menty tässä kyllä eteenpäin ja löytynyt semmoinen tuohon joukkueen tekemiseen löytynyt ehkä se oikea muoto ja ehkä pelaajatkin löytynyt aika hyvin paikoille, että on ollut aika hyvän näköistä. Nyt on 2 peliä pelattu samalla kokoonpanolla avattu ja jatkettu vähän samalla teemoilla tässä. Pelattu sisäiset pelit, pelattiin tosi vähän sekoitetulla miehistöllä ja saatiin noita nuoria tuohon vielä lisää haastamaan, niin tuolla on ollut kyllä aika kova tekemisen meininki treeneissä ja kilpailu on kovaa. Ja ollaan aika paljon nyt sen hyökkäyspelin kanssa jumpattu, että se on tietysti rehellisyyden nimissä, että ei me olla riittävästi maaleja tehty ja maalipaikkoja on saatu vähän paremmin viimeisessä parissa pelissä kuin sitä ennen. Meillä oli aika synkkä jakso siinä, että sillä tavalla niin kuin positiiviset ajatukset, että progressiota on ollut havaittavissa ja että mennään parempaan suuntaan. Ja puolustuspelin osalta nyt on aika stabiilia ollut, että niissä viimeisissä veikkausliigan matseissakin niin ei meille nyt tehty kuin erikoistilanteesta ja yksi taisi olla tilanteenvaihto, mutta se hyökkäyspelin kanssa me ollaan nyt jumpattu ja sitä ollaan hinkattu. Kyllä tuossa nyt on Perkko on laulanut iloisesti harjoituksissa ja toivottavasti se jatkuu se trendi huomenna. Hyvä, kiitoksia. Panu, mitäs sulla on tokelle mielessä? Onko tuntunut luksukselta se, kun on ollut aikaa
Joo, kyllähän se on vähän erilaista, kun toi voi käydä asioita rauhassa läpi ja jos sitä koko ajan sitä semmoista aikapainetta, että huomenna tai ylihuomenna on peli ja tota, että osa tota palauttelee ja osa sitten valmistautuu, että on saatu niinku rauhassa käydä asioita läpi ja toki siinä olisi varmaan ollut pelikaudellakin paremmin aikaa, että edellisen vuonnahan se onnistui paremmin, mutta et nyt tämä on niinku todella luksusta jo, että pystytään menee vähän syvemmälle myöskin detaljeihin. Tällaisen joukkueen keskinäinen kilpailu tuolla treenissä tosiaan tuntuu valmentajan siinä, kun on isoja pelejä ja se on hyvä, että varmasti haluaa tulla mahdollisimman paljon minuuttia. No joo, kyllähän siinä tietysti on niin kuin, pitää se olla, tai korostuu tietysti tietyllä tavalla myös se man-managementti, että siellä on aika paljon niin kuin myöskin pettyneitä urheilijoita ja se, että sitten se energia kanavoituu oikealla tavalla ja hyvin toistaiseksi on pysynyt todella hyvin ja mä just tuossa kehuinkin, meillä oli tavallaan tämän viikon se pääharjoitus oli tuossa jo matchday -3, missä me pelattiin keskenään niin sanottu oletettu avaus vastaan toinen avaus, niin tota, miten molemmat joukkueet tavallaan sitoutu siihen, mitä me oltiin sovittu ja minkälainen peli me pelattiin, semmoinen lyhyt peli, niin se oli huikea kamppailu ja molemmilta joukkueilta ja nimenomaan just se sparraava jengi, että nekin niin kuin, tavallaan vähän peilasi vastustajaa ja veti sen todella hyvin ja se oli ja mä oon koko ajan sanonut sitä, että pelaajien tehtävä on niin kuin tehdä mun elämä mahdollisimman hankalaksi, että ketä mä sinne valitsen ja kyllä tällä hetkellä on aika hankalaa, että kyllä siinä mielessä se on niin kuin semmoinen, mutta se on tietysti tässä hoiju, koska se on semmoinen luksusongelma, että mä valitan, että on ollut synkimpiäkin aikoja joskus aikaisemmin uralla, milloin on pitänyt miettiä, että ketä voi laittaa kentälle, mutta nyt ei ole sitä, mutta nyt pitää päättää, että ketkä päästää sinne kentälle, että hyvä tilanne siinä mielessä. No jo viime vuonna oli niinku välähdyksiä ja sitten ei ollut varmaan sit ihan vielä henkisesti valmis ja ehkä ei ollut ihan fyysisestikään, mutta että on tehnyt ihan hirveästi hommia siitä, varmasti tehnyt ennen kuin en tietenkään tiedä mitä täällä tehtiin alkukaudesta, mutta varmasti ihan hyvin silloinkin, mutta sen aikaan mitä mä oon tässä ollut ja miten on sitoutunut tuohon fyysisen puolen myöskin kehittämiseen ja Ruuskasen kanssa tehnyt todella paljon niin kuin ekstraa siinä. Ja, et kaikki vaikuttaa kaikkeen, että sitten kun sulla on se usko myöskin siinä fyysisellä puolella, että sä pystyt ja kykenet, niin se, koska hänhän on niin kuin, ollut aina niin kuin todella lahjakas nuori pelaaja ja sitten on tavallaan, tosiaan se kestää vähän pitempään, että se ne, sitten puhkea kukkaan niin sanotusti, ja nyt tuolla harjoituksessa tällä hetkellä niin kuin ihan dominoiva pelaaja, että, ja on löytynyt sitä aika hyvä partnershipia, vähän samantyylinen kokeneempi pelaaja Hostikka nyt, kun on tullut myös loukkaantumisesta, niin siinä on aika kiva nähdä kaksi tuommoista nopeaa, taitavaa pelaajaa, että siellä on paljon samoja ominaisuuksia kuin Santulla, ja on vielä vasen jalkaan ekstraa, ja työmoraali on aivan huikea, ja tuonut meille paljon lisää se, että me ollaan tuossa koko ajan puhuttu sitä, että meillä pitää olla sitä uhkaa selusta ja Liamilta sitäkin tulee. Vaikka on taitava pelaaja, niin hän niin kuin myös tekee sitä niin sanottua pyyteetöntä duunia, että on myös rikkomasta linjaa. Että on monipuolinen taitava pelaaja ja niin kuin sanottu, että nuo nopeusominaisuudet on myös ihan huippu. Että meillä on semmoinen oma sisäinen standardi, miten me arvioidaan pelaajia niin kuin metrimäärien ja nopeuksien ja starttien ja stoppien mukaan. Niin me ollaan asetettu ne pelipaikkakohtaiset arviot aika korkealle ja liian vetää aina meidän liikennevaloissa aina vihreillä, että se on niin sillä tavalla niin fyysisesti on niin meidän mittapuun. Tämä on vähän tämmöinen kliseinen ja yleinen heitto kansainvälinen taso, mutta me ollaan se data kerätty, kun on tässä aika pitkään ollut saanut olla A-maajoukkuessa ja sitten tietysti tässä HJK:ssakin, niin ollaan niin otettu vertailupohjaa meidän vastustajista ja kovemmista liikoista ja tämä poika painelee aina siellä, niin ne fyysiset suoritukset on niin sitä semmoista tasoa, että jonain päivänä varmaan pystyy pelaamaan muuallakin, mutta en mä sitä kyllä mihinkään olisi päästämässä. Että nyt mä uskon, että on nyt niin kuin sen läpimurron kynnyksellä ja tuntuu, että päivä päivältä itseluottamus kasvaa, kun tuolla harjoituksessa painaa menee. No taivas on rajana tuollaiselle pelaajalle, kun se ei jää siitä fysiikasta kiinni. Että sit se on lähinnä, eikä se jää taidosta kiinni, että sit se on lähinnä siitä, että miten tämä isoin asia, mikä tässä on tässä hartioiden yläpuolella, että miten se kestää ja kuinka, niin kuin, kun tämä on niin paljon semmoinen kuitenkin itseluottamuslaji ja jos sulla on kaikki ominaisuudet se ollaan, niin sitten kuinka sä uskallat ja rohkenet niitä käyttää ja uskot itseesi ja valtava ero Liam
2023 ja Liam 2024 syksy, niin siinä on tapahtunut paljon asioita, että kyllä sillä on mahdollisuuksia. Sitäkin mä nyt lähden heittelemään mitään sarjoja, mutta voi pelata muuallakin kuin Veikkausliigassa, sanotaan niin. Muita kysymyksiä? Jes, Pugi, ole hyvä. No, se on vähän semmoinen, sillä on pelannut hyvin eri lailla niin kuin kotimaan liigassa, missä on niin kuin tavallaan se dominoiva joukkue. Pallonhallinta on ollut yli 60. Sitten taas Euroopassa on tyytynyt siihen, että ne ei ole siitä niin välittänyt, että niille on riittänyt 40%. Ja on todella teräviä sit, niin kuin tilanteen vaihdossa. Että on, ja sillä on niin kuin aika semmoinen tyypillinen, vaikka siellä on espanjalainen valmentaja, niin aika semmoinen tyypillinen, mikä useasti on niin kuin vähän Dynamo Minsk, että ne tulee aika suorilla hyökkäyksillä aika nopeasti, pyrkii selustaa ja ei ne niin kuin hirveän huolissaan siitä, että avaako ne nätisti peliä tuolta maalivahdilta niin kuin linja kerrallaan, vaan yksi, kaksi syöttöä ja sitten mennään selustaan. Ja ne on niin kuin fyysinen hyvä ja tosi taitavia yksilöitä, että jos mä jossain vaiheessa mä lasken, että onko 19 eri maasta on niin kuin pelaajia, että hyvin kansainvälinen ryhmä, mutta ne europelit on ollut aika semmoinen suoraviivainen selkeä ryhmä ja paljon laatua siellä on kyllä, että eri kansallisuuksista löytyy, mutta kyllä me nyt siinä ollaan vähän skauttailtu, että me olemme sieltä löydetty ehkä ne paikat, mihin iskee. Ja tietysti meidän pääasia on ollut koko ajan se meidän pelin ja nimenomaan se hyökkäyspelin kehittäminen niin kuin niiden meidän periaatteiden mukaan ja että se rakenne saadaan oikeaksi. Ja sitten sen sisällä tietysti ne vähän vaihtelee sitten, että mitkä ne on ne alueet, mitä kautta me voidaan niin kuin edetä. Ja ne on, niin kuin, on niitä käyty läpi ja niin kuin sanoin, niin se on näyttänyt ihan hyvältä nyt. Mutta ainahan voi vastustajakin tietysti yllättää, mutta ollaan me nyt sillä varauduttu, että kyllä me tiedetään, että he pystyvät myöskin niin kuin siihen että ne pitää enemmän palloa, mutta ne on ollut aika pragmaattisia näissä europeleissä. Mutta ne on siis todella kovassa vireessä ne on, että ne on mennyt aika pitkään niin kuin tappia. Että yksi tappia tuli tässä konferenssiliigassa, mutta kotimaassa ne on semmoisia kupsmaisesti 1-0 voittoja pelanneet ja voittaneet, että pelannut sillä tuloksellisesti hyvää jalkapalloa. Joo, viiteen viime pelin taisi olla yksi päästetty maali. Että joo, siellä. Joo, et, ja mä en ehkä sitten ollut syytäkin harjoitella tuota hyökkäyspeliä. Hyvä. Jos ei muita kysymyksiä, niin todetaan, että huomenna 19.45 komea eurooppalainen ilta jälleen luvassa. Tänä aamulla oli reilu 5000 lippua myyty. Pari sataa arviolta myös Sloveniasta saapuu vieraskannattajia, eli tunnelmaa varmasti luvassa molempiin päätyihin ja saadaan vielä ennen matsia Valtteri Morenin uraan valitettavasti ohitse, niin saadaan huomionosoitus Valtsulle myös siinä ennen peliä ja tauolla huomioidaan myöskin HJK:n junnujoukkoita, jotka kahmi Suomen mestaruuksia isolla kädellä tänä vuonna. Hyvää ilta edessä, kiitos kaikille ja huomenna 19.45 nähdään. Huomiseen.